se nyt menee, mitä emäntä sanoo? Ihan sellainen suunnilleen, mitä mä odotin. Suunnilleen, tuliko jotain yllättävää? No se oli vähän rohkeampi, mitä mä odotin, niin. että... Kaikki oli positiivista sitten. Joo. Okei, sosiaalinen koira. Tuossa alussa ottaa ajan kontaktia ja sitten lähtee lenkille, mutta ei se siinä välitä testinohjaajasta. Sitten käsittelyssä se taas pusuttelee ja sitten nousee tuonne. Mutta muutakin tässä matkan varrella pusuttelee ihmisiä. Leikkihalua löytyy, tarttuminen pienellä viiveellä. Siinä saadaan taisteluleikkikin aikaa, mutta siinä vaiheessa kun sitä uhataan, niin irrottaa. Sitten kyllä palaa siihen taas. Viehäistä se tykkää selkeästi, lähtee sinne perään ja ottaa vähän viiveellä sen suuhun ensimmäisellä kertaa, toisella kertaa lähtee taas, mutta sitten se ottaa se heti ja tuo melkein tänne. Kriteerinä on se, että pitääkö 3 sekuntia suussa ja kuinka nopeasti ottaa siellä. Aktiviteettitaso. Koira harrastaa yksittäisiä aktiviteetteja ja sitten loppuvaiheessa vähän pilli vinkuu siellä. Että vähän rauhattomuus kasvaa loppua kohden ihan siinä viimeisellä minuutilla. Etäleikkikin. Silloinpa lähtöyrityksiä, siinä se seisoo 2 jalalla ja on niin kuin menossa sinne, saapuu sinne etäleikkien luokse, sitten siinä vähän ihmetellään, mutta sitten kun leikki edistyy, niin se kyllä käy kiinni siihen patukkaan ja tykkää niin leikkiä sielläkin. On kiinnostunut aktiivisesta leikkiästä. Haalari väistää kääntämättä päätä ja nyt tulee ensimmäiset aggressiivisuuden elekeet siinä, että tulee vähän möröitä haukkua ja sitten tulee siihen haalarille, kun se on kyykyssä. Ohituksessa ei ole mitään havaittavissa, että se unohtaisi, kun se on sitä käynyt vähän haistelemassa. Ei ole pelkoa eikä kiinnostusta siinä vaiheessa, niin kuin ei ole tuossa ääniherkkyydelläkään. Siinä se väistää nopeasti kääntämättä päätä ja menee välittömästi sitä haistaa itse sitä äänilähdettä. No aavella tulee sitten vähän aggressiivista haukuntaa. Se on aika hyvä ääni silloin, että kyllä sitä siviiliuskoa. Joo. Sitten kun vielä tulee tämmöinen tilanne, niin sanotaan, että tää on niin vihainen, että tää varmaan puhis. Se lisää sitä tehoa siinä. Pientä taukoa, kun se tarkkailee niitä aaveita ja ei ihan kestä siinä sun läheisyydessä sitä. Vaan se päästetään irti ja se etenee enemmän kuin remmin mitta. Ja sitten kun se on irti ja aave kääntyy, se kerkiää puoleen väliin, niin se käy jo itse sitä haistamassa ja on mielessä, kun se on ihminen sisällä. Toinen leikki. Onko vaikuttanut mitään? No ei ole hirveästi samanlainen leikkihalu ja tarttuminen. Laukauksissa ensimmäisellä aktiivisella irrottaa eikä sitten palaa siihen. Että se jää ihmettelemään, että mistä se kuulee, mitä tapahtuu. Ei mitään pelkoja sillä lailla, että se odottaisi haluamaan pois täältä ympäristöstä, vaan se vaan keskeyttää sen leikin eikä palaa. Näin tänään on. Ei oikeastaan, se on